Yes. Testis tänään olis... Petrikkele. Petrikkele. Aukei nyt saatan. Sisältää. Jaa, täällä on aura just rippii. Sarvitsi selvelee, että tää on jossain vitun. Vitun jossakin. Vastais ensin aura just rippiä. Huono puoli ei tullu. Tossa pizzerässä ei tullu. Ei pitäis tulla kuulemaan. Mitä katsoin silloin 10 videot. No ja. Varsit sellerin tankoja. Mutta ei tullut kuin porkkana aurijuusta tippi. Nippiä on. Hyvä. Mimmosta on juusta. Onpas kuuma. Vastas. Tätä vaan. Hyvät hiivät. Kasiketta on. Pohjimmainen. Ei oikein kastiketta. Ei ole. Ei ole oikein kastiketta. Pikka pizza. Otetaan sillä 3-5. Koska kassiketta ei ollut ja... Mut siipä tuli hyvin. Näihin kuvien näihin tunnelmiin.